Moikka kaikille, tässä Sielun salapoliisi. Mä halusin tehdä videon yliluonnollisesta pahuudesta, tai en varsinaisesti halua. En halua, että sitä on olemassa, mutta koska sitä on olemassa, niin päätin tehdä siitä videon. Eli haluan käsitellä sitä, millä kaikilla tavoilla yliluonnollinen pahuus voi tihkua ihmisen elämään. Mistä kaikista raoista se tihkuu. Onko sulla kokemusta tällaisesta? Mulla valitettavasti on. Eli näitä tapoja, millä yliluonnollinen pahuus voi tihkoa ihmisen elämään, on tosi monia. Mutta mä nostan tässä videossa esille niistä muutaman. No, yksi tärkein on ihmissuhteet eri muodoissaan. Eli ihmisiä sun lähellä voidaan käyttää sua vastaan, ikävä kyllä. Ja se toimii muutamalla eri tavalla. Nämä ihmiset voi olla energiavampyyreitä, he syö sun energiaa. Tai sitten voi kohdistaa sun psyykkisiä hyökkäyksiä tai kirota sut. Eli jonkinlaista mustaa magiakirouksia. Ja sitten yleisesti mä ajattelen, että ihminen voi yrittää toimia toisen ihmisen handlerina. Eli mulla on valitettavasti kokemusta siitä, että mulla on yritetty sijoittaa handleria mun elämään, joka hallitsisi mua, pitäisi mua kurissa otteessa, mutta mä oon systemaattisesti kieltäytynyt näistä. Ja sitten mä käytän myös sellaista termiä kuin proxy näistä ihmisistä, joiden kautta toimitaan mua vastaan tai jotakuta vastaan. Eli proxy meinaa tällaista paremman termin puutteessa, siis käytän tällaista englanninkielistä sanaa, niin se tarkoittaa asiamiestä tai edustajaa. Ja proxy on jonkinlainen yliluonnollisen pahuuden käsikassara tai juoksupoika tai renki ihmisasussa, silleen mä näen sen. Ja näitä proxy- ja handlereita pystytään erityisesti sillä tavalla tuottamaan ihmisen elämään, että otetaan joku narsisti, jonka kautta heidät tuodaan. Eli narsistinen ihminen on kuin tyhjä kuori. Eli hän ei tunnista, että hänen oma ajattelu ja toiminta on kaapattu jonkin muun voiman ohjaukseen kuin hänen oman tietoisen mielen ohjaukseen. Ja tällaista ihmistä voidaan käyttää proxina helposti. Sitten toinen tapaus on päihteiden käyttö. Eli jos ihminen käyttää päihteitä, siitä tulee ikään kuin aukko hänen energiakenttään tai auraan. Ja sitä kautta saa helposti pahuus saa jalansijan hänessä. Eli tällaisia entiteettejä, voimia pääsee vaikuttamaan hänen kautta häneen ja hänen lähipiiriin. Ikävä kyllä, päihteet avaa ihmisen auraa vieraille vaikutteille, ja mitä kovempi kama on kyseessä, niin sen pahemmin. Joo, eli tässä oli näistä ihmissuhteista ja proxeista ja handlereista. Sitten on vielä yksi toinen tapa, erillinen tapa, millä pahuus pääsee tihkumaan. Sitä mä nimitän vektoreiksi. Ja mä en ole nähnyt tästä ihan hirveästi puhuttavan missään, mutta mulla on kokemusta siitä, että niinku erilaiset virukset, bakteerit, sienet, loiset, niillä on omanlaisensa tietoisuus, ja ne voidaan myös kaapata, niitä voidaan käyttää niinku sen pahan suovan tietoisuuden jalansijoina ihmiseen. Eli jos jokin entiteetti ei ole tällä 3D-tasolla, fyysisellä tasolla, niin se ei pysty vaikuttamaan meihin ja meidän kehoon. Mutta jos se saa niinku tavallaan tällaisen 3D-organismin haltuunsa, sen tietoisuuden, niin se pystyy vaikuttamaan. Ja mä katson, että mua vastaan on vaikutettu ainakin varmasti jollain streptokokilla. Mulla on aiheutettu keuhkokuumetta ynnä muuta. Mä uskon ihan täysin siihen, että nämä voidaan kaapata. Ja sitten nämä niinku mikroorganismit, ne lähettää ajatuksia sun mieleen. Jotkut hiivat ja bakteerit, kun ne ei halua kuolla, niin ne käskee sun vaikkapa syödä jotain, mikä pitää ne hengissä, vaikka sokeria. Tai ne niin kuin pelästyy, jos sä meinaat ottaa vaikka antibioottikuurin, joka voisi tuhota ne. Eli mulla on kokemusta tällaisesta, mutta tämä nyt ei ole tietysti mikään virallisesti todistettu teoria. Mutta jos sä oot huomannut sun elämässä tällaisia vaikutuksia, niin kuin jollain bakteereilla, viruksilla, muilla pieneliöillä, niin mä näen, että se on ihan tosipohjainen asia, että niillä pyritään vaikuttamaan meidän tietoisuuteen, hyökkäämään meitä vastaan. Joo, sitten toki niin kuin psyykkiset hyökkäykset olisi kokonaan oma videoaiheensa, mutta se, että
ilmankin niin kuin fyysiseen kehoon kajoamista, niin jos joku ihminen on meille läheinen, jos meillä on vaikka yhteisiä sopimuksia, jotka sitoo meitä toisimme, niin sitten heillä on niin kuin pääsy meidän energiaan. Ja he voi käyttää sitä väylää myös hyökkäämiseen. Mulla on tosi paljon kokemusta tästä. Mä oon halunnut tehdä itseni immuuniksi näille psyykkisille hyökkäyksille, koska ne on erittäin kuluttavia, erittäin inhottavia. Ja mä tunnen ne aina niin kuin periaatteessa nyrkin iskuna vatsaan, että ne tuntuu myös fyysisessä kehossa. Olisi kiva, jos sä jakaisit tuonne kommentteihin, jos sulla on kokemusta mistään näistä yliluonnollisen pahuuden ilmenismuodoista ja sen tunkeutumismuodoista ihmisen elämään. Mä tiedän, että mä en ole yksin tämän asian kanssa. Olisi kiva jakaa kokemuksia muidenkin kanssa. Ja mä tuun varmasti palaamaan tähän aiheeseen tulevilla videoilla, mutta tältä erää. Moi moi!